päivää. Tässä on töistä tulossa. Kello joku 9:30 vasta aamulla. 6 asti oli ja... Nyt kun on tällä vitun puhelimella, kun ei nyt tullut kamera mukaan. Ei tuu kameralla vielä nyt mitään parasta laatua, mutta kyllä sitä nyt se leväs on. Niin, nyt on niin hirveä pakka, niin 32. No itse asiassa tuolla runnilla oli aamulla 33. Niin siinä nyt on aamukierroksista tärkeimmät tehty, että olisi siinä semmosia pihahommia sitten ollut kaiken näköistä, mutta kun ei. Sanovat, että ei kun vaan kotiin. Kotiin kaikki, että ei oikein mitään pysty tekemään. Mullakin on vittu pilikihalorit vielä ja... Mutta kyllä Volkswagen toimii. Mutta kyllä Volkswagenilla kyllä Volkswagen toimii näillä ilmoilla. Ei sitä jatketaan matkaa. Joo ja jatketaan teillä puuhommilla. Siellä on Kruuno ja Tahvo pihalla ja siinä on Volkswagen roikassa. Emäntä lähtee tuossa vähän ilmasta töihin. Siellä on kanssa mulla puusavuotta. Siellä on tehnyt kanssa puita tänne. Ja näitä on itse tehnyt. Siellä on sen kaikkea muuta puita on. Mitä tuossa on? Leppejä, koivua ja... Onko siinä vittu tuota mäntyä? Siellä on tehnyt semmosia. Vittu kun on niin jääkkä tämä haalari, saatana, kun on vittu niin paskut haalarit, saatana. Mutta on näissä lämmin. Lämmin on. Moottori sahaa pitäis hommata. Kooraavastahan saati vittu 80 sahoja. Ne on jotain lelusahoja, mutta kyllä niillä niinku tämmösiä hommia saa. Saatana, vittu tässä mitään moottorisahoja tarvitaan. Tämä, että se on ennen vanha ollut ihan arkipäivästä, että puita tehdä ja mökkiä lämmitellä ja touhutta, niin eikö se nykyaikana kun istuttaa vaan päivät sitten kolme iänsä. Torvi pörki. Ja ennen kuin ei ole sähköjä ollut, niin ehkä te pyrkine on talot millään mulla lämmönen kuin puu. Kuitenkin sähkössä sijasta, kun ahkerasti puulla lämmin. Kyllä teillä muualla, niin kyllä sitä vaan joka päivällä kaikennäköistä touhumista on. Tarvii miettiä, että mitäpä tuota teki. Joo, ja touhuttele jatkuu. Laitan tuosta taas niin tuohia. Tuohia vähän tuossa. Laatikko. Ei ihan tuonne sisään. Jos sinäkin kaipaat toimintaa, muuta maalle. Muuta jo tänään. No niin, eikä sitä lopetella näihin kuviin ja tunnelmiin tältä päivältä täältä tähän.